Aktivoituneen alijärjestelmän jälkeen tehdään alijärjestelmän testaus. Tässä testausvaiheessa tietojärjestelmä hakee liityntäpalvelimen alijärjestelmän kautta Suomi.fi-palveluväylästä satunnaisen lukuarvon DVV:n GetRandom-palvelusta. Avataan aluksi komentoriviyhteys tietojärjestelmään ja generoidaan sillä yksityinen ja julkinen avain HTTPS-yhteyttä varten. Salataan tietojärjestelmän ja liityntäpalvelimen välinen yhteys viemällä aiemmassa vaiheessa tietojärjestelmässä generoitu julkinen avain liityntäpalvelimelle. Avataan liityntäpalvelimen web-hallintaliittymä ja viedään aiemman vaiheen tietojärjestelmässä generoitu clientcert.pem julkinen avain liityntäpalvelimen alijärjestelmän tietoihin HTTPS-yhteyden muodostamista varten. Lopuksi lähetetään tietojärjestelmältä liityntäpalvelimen alijärjestelmän kautta Suomi.fi-palveluväylään GetRandom-testipalveluun kutsupyyntö. Avataan aluksi komentoriviyhteys tietojärjestelmään ja lähetetään GetRandom-testipalveluun kutsupyyntö. Liittyminen Suomi.fi-palveluväylään on nyt tehty onnistuneesti. Suomi.fi-palveluväylän GetRandom-testipalvelu on palauttanut satunnaisesti generoidun luvun 78 tässä tapauksessa takaisin tietojärjestelmälle, joten yhteys toimii. Lopuksi kannattaa tutustua Suomi.fi-palveluväylän palveluntarjoajien yhteystietoihin liityntäkatalogi Suomi.fi-portaalissa ja olla heihin suoraan yhteydessä tiedonhaun luvitusta varten.